Vyba! Super! Hol mi ott én Nem vaan vielä lattia. Yes, ja sama selkää. Nyt ei Riku lähde siitä tänään. Mä oon huukkeen sisään ja selkää. Eikö sä ole, että tuosta lähti vaan paiskumaan jotenkin? Täällä ihan niin kuin... Minuutti mennyt, Riku. Yes. Yes. Just näin. Toinen huppi on jo. Ja naamasta vaan. On. Samut hyvää.